lisääntyminen tutkimuksen, diagnosoinnin ja hoidon avulla teollisuusmaissa lääkärin tutkinto saavutetaan yliopistotasoisella koulutuksella, joka kestää tyypillisesti 4-7 vuotta. Länsimaissa lääkärin ammattia saavat yleensä harjoittaa vain lisensoidut määritetyn koulutuksen suorittaneet ammattihenkilöt. Lääkäri on Suomessa lääketieteen lisensiaatin LL tai lääket list tai ulkomailla vastaavan koulutuksen saanut terveydenhuollon ammattilainen, joka on saanut oikeuden harjoittaa lääkärin ammattia laillistettuna ammattihenkilönä. Suomessa terveydenhuoltoa valvoo ja lääkärin oikeudet antaa sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontavirasto Valvira. Lääkärikoulutus kestää 6 vuotta ja sitä annetaan Suomessa Helsingin, Turun, Tampereen ja Oulun yliopistojen lääketieteellisissä tiedekunnissa sekä Itä-Suomen yliopiston terveystieteiden tiedekunnassa Kuopiossa. Peruskoulutuksen jälkeen lääkäri voi erikoistua jollekin lääketieteen erikoisalalle 5-6 vuotta kestävässä erikoistumiskoulutuksessa, jonka päätteeksi suoritetaan kirjallinen erikoislääkärikuulustelu, jolloin hänestä tulee kyseisen alan erikoislääkäri. Lääkäri voi myös suorittaa tieteellisen jatkotutkinnon, johon sisältyy kirjallinen opinnäyte eli väitöskirja. Tieteellisen jatkotutkinnon suorittaneista lääkäreistä käytetään arvonimeä lääketieteen tohtori LT tai lääketoht, aikaisemmin LKT tai lääket- ja kirtoht. Lääkärikoulutuksen saaneiden yleisimpiä ammattinimikkeitä ovat erikoistuva lääkäri, terveyskeskuslääkäri ja työterveyslääkäri. Suomessa on 1 työikäinen lääkäri jokaista 271 asukasta kohti. 60% suomalaisista lääkäreistä on naisia. Hyvä lääkäri yhdysvaltalaistutkijat tarjoavat lääkärin aikapulan avuksi vuorovaikutustaitojen parantamista. Systemoidussa katsauksessa tutkoo. Iät löysivät aiheesta 9 alkuperäistutkimusta, vaikka tutkimukset olivat heterogeenisia ja pääosin havainnoivia. Niiden avulla voitiin luoda malli ajankäytön tehokkuuden parantamiseen. 5 tässä esiteltyä ratkaisua rakennettiin vastaanoton peruselementtien ympärille. 1. Hyvän vuorovaikutussuhteen luominen ja ylläpitäminen. Tässä epäonnistuminen voi johtaa luottamuksen puutteeseen tai toisaalta pitkittyvään jaaritteluun. Ratkaisuna on tiedostetun lyhyt alkukatsaus jokaisen tapaamisen alkuun. Tähän jäätiin suhteessamme viimeksi. 2. Tietoinen havainnointi ja informaation vastaanottaminen. Epäonnistuminen voi johtaa siihen, ettei lääkäri huomaa keskittyneensä potilaalle vähemmän oleellisiin asioihin, esimerkiksi jakamaan tietoa, jota potilas ei pysty vastaanottamaan. Ratkaisuna on potilaan ajatusten selvittäminen ja niihin keskittyminen lääkärin omien kiinnostuksen kohteiden sijaan. 3. Tärkeiden aiheiden jäljittäminen ja yhteinen etukäteisagenda. Ilman tätä vaarana on jumiutua vähemmän tärkeisiin, mutta ensimmäisenä esiin putkahtaneisiin asioihin, jolloin potilaalle tärkeisiin asioihin asti ei ehditä. Ratkaisuna on noudattaa selvää agendaa. Avauksen jälkeen yhteenveto potilaan esittämistä asioista sekä yhdessä sopiminen siitä, mitkä aiheet nyt käsitellään ja miksi. 4. Potilaan antamien emotionaalisten tai sosiaalisten vihjeiden huomioiminen. Potilaan perimmäinen huoli ei välttämättä selviä lääkärille, jos tämä jättää vihjeet huomiotta. Empatian osoittaminen vie lääkäriltä aikaa vain sekunteja, mutta voi lyhentää vastaanoton kokonaiskestoa.
hoitoa, kun potilaan ei tarvitse palata huolenaiheeseensa enää uudelleen. 5. Potilaan näkökulmaan perehtyminen ja jatkosuunnitelman tekeminen yhdessä, jos lääkäri ei huomaa potilaan erilaista ajattelutapaa. Lääkäri saattaa tuhlata aikaansa jatkosuunnitelmaan, jolla ei ole edellytyksiä toimia. Ratkaisuna on käyttää hieman aikaa, yleensä korkeintaan jokunen minuutti, siihen, että asettuu potilaan nahkoihin ja tekee jatkosuunnitelman yhdessä tee. Tällöin voidaan kuitenkin vähentää turhaa ajankäyttöä, jota tapahtuu väistämättä, elleivät lääkäri ja potilas puhu samaa kieltä ja pyri samaan lopputulokseen. Mallin toimivuudesta terveyden lisääntymisen tai muiden lopputulosten näkökulmasta kaivataan tutkimuksia. Kliinikon näkökulmasta keinot kuulostavat eittämättä varsin toimivilta.